Mä oon Roope. Mä oon CNC-koneistaja. Mä yhteishaussa hain Nivala Amikseen ja koneistajapuolelle päädyin siellä. Ensimmäinen työharjoittelu niin tuli tänne Chemtronicille työharjoitteluun. Valmistumisen jälkeen niin tuli heti tänne töihin. Silloin vielä ammattikoulu ensimmäisenä vuonna ennen työharjoittelua niin ei ollut oikein tietoa tai odotuksia, että minkälainen ala tämä on, mutta sitten ensimmäisessä työharjoittelussa niin alkoi selkeneä se kuva tästä alasta. Tämä ala on aika monipuolista. Joka päivä on vähän erilaiset työt. Välillä laitan uusia kappaleita ajoon ja välillä se on sitä palikan vaihtuakin. Työkalujen tekemistä ja jonkin verran ohjelmointia tulee tehtyä. Mä tykkään varsinkin sitä ohjelmoinnista, että se on mukava homma. Tästä työpaikasta voi sen sanoa, että pystyy hyvin joustavasti nuo työajat sopimaan, jos on menoa johonkin. Mä oon Severi. Mä ajan Chemtronicilla neljäakselista CNC-koneetta. Siinä laitellaan hommia ajoihin ja tehdään tällit niille ja kalut niille. Yhteishaussa mä hain Nivalaa Amikseen ja siitä sitten kävin pyörähtää 4 viikkoa tuossa Premekillä ja sitten tulin tähän Chemtronicille harjoitteluun ja sitten jatkoin opiskelut loppuun ja tulin tähän töihin. Meillä on 2 vuorotyötä, ja eli aamuvuoro on 6-2 ja iltavuoro sitten 2-10 ja sitten viikonloput niin pääsääntöisesti vapaat. Mä oon Pasi ja Chemtronic Oy:llä töissä ja tällä hetkellä työnkuvaan kuuluu ohjelmointi. Peruskoulun jälkeen lähdin ammattikouluun opiskelemaan metallialaa ja siitä pääsin suoraan töihin. Ja samalla tiellä oon vieläkin edennyt ensin olin koneenkäyttäjä ja siinä ohessa rupesin itse opiskelemaan ohjelmointia ja toki koulutuksiakin saatu. Sitä kautta on pelkästään tässä ohjelmointityössä ollut jo pitkän aikaa. No kavereiden kanssa lähettiin, että tuttu poikaporukka, niin yhdessä sitten lähettiin tälle alalle. Ja olihan se ajatus siitä, että minkälaista tämä työ on, niin sehän oli aivan eri. Että sitä luulin, että sitä saa tulla pölyssä ja roskissa pyöriä, mutta kyllä se aika äkkiä sitten valakeni, että tämähän on tosi puhtaassa tilassa ja siistiä työtä. Tässä työssä pystyy hyvin uralla etenemään, jos vaan on itselläkin mielenkiintoa ja halua opiskella uusia asioita. Justiin mielenkiintoa opiskella sitä eri hommia niin kuin tuolla hallin puolellakin, niin sitä kautta sitä pääsee sitten kehittyä. Tosi mielenkiintoinen työ. Tämä työ sopii kyllä ihan sekä miehille että naisille ja lajasta laitaan. No tällä hetkellä tosi hyvä, että töitä on kyllä riittänyt ja mitä tuolta maailmalta tulee uutisia, niin näyttäisi, että kova meno jatkuu vaan.